lintu. Mm-hmm. Tässä on pelikaani, mutta tekijä ei ole ymmärtänyt minkä näköinen lintu on pelikaani. Hän teki tämmöisen flamingon jalkaisen sen muualle joutsen sinne. Mutta teille tunnin kirkossa hän portaalit on tämmöinen pelikaaneja. Koska niin tarkkaan katsonut, että mitä se on oikein rakennettu sisään ja katsonut. Eli siis niin kuin reliefinä, rannanreliefiin. Ja pelikaanihan on perustunut tämmöisen luonnontieteellisen väärinkäsityksen. Luultiin, että pelikaani ruokii poikassa ja on verellään saakka rintansa, että veri alkaa kuottaa. Niin. Ja kirkko on mennyt tämän väärinkäsityksen Jumalan rakkauden symbolisen, Jumalan poikansa veren kautta meidät pelastaa. Niin. Siis hyvin vanha symboli, jota yleensä ei niinku mieltä. Niin. En, mutta tamperelaiset luultavasti kaikki tietää, kun meidän tuomikirkko on, niin siellä on pelkästään pelikaaneja päällä. Tämä liitaa. Mm. Meillä on tullut flamingon aikana joutsen. Tämä on hyvä, mä saan samalla selostuksen tästä, tuosta kuvastakin saa sitten. Okei. Joo. Niin, täällä on 10 pyhimysveistosta. Tuolta vasemmalta apostoli Johannes, sitten ensimmäinen marttyyri Tapani Stefanus, sitten apostoli Luukas, sitten tuntematon piispa, sitten piispa Henrik, sitten tässä pilarissa alhaalla on Suomen fyysisesti pisin Birgitta, ja sitten tuolla ylhäällä apostoli Jaakob vanhempi, Santiago de Compostela, se Espanjassa hauta. Sitten kaikkien naisoppineiden taivaallinen suojelija Katarina Aleksandrialainen. Sitten Suomen ainut Dionysiuksen kuva, Saint-Denis, Pariisin piispa. Sitten Lauri, Laurentinus Lorenzo, romalainen diakoni. Ja sitten pyhä Olavi, viikinki kuningas Suomessa. Koko Skandinavian taivaallinen suojelija. Krusifiksi on ollut tässä, joka nyt on tuolla. Että krusifiksin alta alttarille, eli päästään kirkon yhempään osaan, kuoriosaan. Ja täällä taivaan kuningatta Regina Celii. Tämä on autua Neitsyt Marian kirkko, ja vieressään Magdala Maria. Ja sitten tässä keskiaikaisen alttarin yläpuolella arvokkain taideteos on tämä Pietaa-ryhmä 1430-luvulta Danzigissa. Ja yläpuolella Magdala Maria, Pyhä Barbara ja Katarina Aleksandrialainen. Ja siellä koukku ja koukun reikät, jotka kerrotaan suuresta alttarikaapista, joka on tässä on ollut. Ja tällä puolella sitten Johannes Kastaja ja Pyhä Lauri, Laurentinus, jonka on halsteri kadonnut, häntä halstattiin. Ja Johannes Kastaja on paastamassa erämaassa kokoutuneen leijonan taljaan. Hänen tunnuksensa kirja, sen päällä karitsee, hän osoittaa sormellaan Kristus minun jälkeen. Miltä ne piirteet, että vaikka ne erämaassa hän on hyvin hoitanut partansa, neljään lettiin partansa. Kaikki vankunat ovat 1600-luvun jälkipuoliskon Viron saksalaisen aatelista hautausvaakunoita. Ruotsin suurvalta aikana sai armeijansa näitä saksalaisia upseereita, joille rahapalkkaa maksettu, niin he annettiin maatiloja Suomesta ja muuttivat tänne. Ja tämä on Suomen suurin yksissä hauteessa kannettu ryhmä. No. Ja tämmöinen tuon kuustelun Facebook, eli yksi vippi, varsinainen vippi, oli tämä kuollut. Nämä pienet ovat hänen isänsä, äitinsä, sukujen vankumoita 5 sukupolta taaksepäin. Kaikki eri sukunimiä, sukua keskenään ja sukua tälle Everstille. Seinillä 12 vihkiristiä, jotka jokainen edustaa yhtä apostolia ja samalla yhtä osaa apostolisesta uskon tunnustuksesta. Nämä on nimeltään Credo-sarja. Ja sen edusta on alkuperäistä katolista pääalttarista, joka oli tämän Kastamalin paikalla. Se on ainutlaatuinen esine Suomessa toi käsittely.
muistammekin, koska kesti parista vuotta ennen Suomessa kukaan pystyi maailmaan. Kirkko restauroitiin 1934-1935, kun sai nykyisiä tehtyä. Joka aurinkoinen päivä tuossa 10.1. Meillä on tämmöinen ilmiö, Anna valaistuu. Hän on kirkkaassa valossa ja hän on voimakas varma. Eli auringon valo heijastuu näistä penkeistä niin, että Anna tulee esiin. Hän on täysin varjossa. Mutta jos lähemmin tutkii, niin huomaa, että Annalla on semmoinen rauhallinen hymy tuossa. Jeesuslapsi on kadonnut siinä. Mutta se, että 1400-luvun taiteilija tekee Annasta 2 kertaa suuremman kuin tyttärensä, joka on äiti. Tuntuu tietysti vähän hassulta, mutta ilmeisesti se on niin kuin täysin luonnollista, että isoäiti, hänen tärkeytensä on sitä luokkaa, että hänet tehdään 2 kertaa isommaksi kuin tytär, joka on kuitenkin Jumalan äiti. No. Ja mä oon varmaan ihan turistin näköinen, kun seison keskellä tietä.